Sä sitä aitsi kävi. Kiitisimme uudaa. Joo. Säkin on syökällä silmiin. Aa. Enkin saa olla isoa uutta pois. Vapaa. Aa. Ei oo puhutaan. Ei oo kutsu kappu. Ei oo kutsu kappu. Ei oo kutsu kappu. Ei John Wayne mun mosien kaavi jo. Sen nu den nek. Ai ku. Jatto dai. Kaavi kaan pissi si. Ai jatto dai. Ai jaka. Ai ku pin jatto dai kan nu den nek. Taa. Kuai. Ay, ne şiri ve şi. Şimdi yok. Kuka 300 jo ai sappo 330 niitä tulo syli. Ka jo ko ji jua ji yo te ni ya. Puffy shed or any book. You there, where?